Moi, mä oon Ville Heikkilä Autoheikkilästä terve. Ja nyt meillä on myynnissä 99 vuosimallin A-sarjan Mercedes-Benz. Tämä Kaunotar on 17-vuotias, eli lähes täysi-ikäinen. 1,7 litrainen dieselmoottori, eli tämähän kulkee pelkällä sukkahiellä. Ja tämähän on tosi siisti peli, mitä nyt pientä ajanpatinaa siellä täällä. Kaupan päälle lähes samanvärinen paikkamaalipurkki. Mutta tekniikkahan tässä on vielä aivan huippu. Täällä on ajettu vain 206 000 kilometriä. Ja lähes täydellinen huoltokirja löytyy. Katsastus on vielä voimassa ensi vuoden tammikuuhun asti. Ja ilmastointikin tästä vielä löytyy, mutta se ei kyllä puhaltanut kylmää. Makeet Mersun alumiinivanteet hyvillä kesäkummeilla ja talvirenkaatkin tähän löytyy, mutta entinen omistaja on kyllä tainnut ne unohtaa tuoda. Veikko, missä ne renkaat viipyy. Sitten tämä apukuskinovi, niin sehän on vasta sisään ajettu. Ja kaupan päälle uusi ovi. Tulevien kolhujen varalta sä löydät tämän videon yhteydestä linkin, jota klikkaamalla sä pääst Pennian verkkopalveluun, jossa sä voit kätevästi tarkastella jo ajoneuvovakuutusta vaikka tähän autoon, tai vaikka sulla ei ajoneuvon vaihto juuri nyt olisi ajankohtainen, niin sä voit sieltä tarkastella, että onko sun nykyinen ajoneuvovakuutus ajan tasalla. Kannattaa se kilpailuttaa siellä. Sä voit säästää siinä selvää rahaa. Tervetuloa meille autokaupoille. Minä olin Ville Heikkilä ja me nähdään pian.